Venäjä tunnusti Molotov-Ribbentrop-sopimuksen Boris Jeltsinin presidenttiaikana 1995. Tänä päivänä Vladimir Putin ihailee Stalinin aikaisia hirmutöitä, vaikka tämä tapatti yli 30 miljoonaa omaa kansalaistaan. Ja vaikka Putin itse tuomitsi Molotov-Ribbentrop-sopimuksen jo vuonna 2005. Liettuan ulkoministeri Antanas Valionis moitti Venäjää Liettuan yleisradion haastattelussa itsepäisyydestä ja haluttomuudesta nähdä tosiasioita. Neuvostoliiton korkein oikeus tuomitsi Molotov-Ribbentropin sopimuksen vuonna 1989 mitättömäksi ja vuoden 1991 sopimus myöntää miehityksen. Valionis sanoi myös, tätä ennen maailman johtajat, politiikot, historian tutkijasta puhumattakaan, ovat pitäneet miehitystä faktana. Joku on nyt itsepäinen eikä halua nähdä totuutta. Muistatko, että Venäjän nykyinen presidentti, sillä hetkellä pääministeri Putin, tuomitsi Stalinin Neuvostoliiton ja Hitlerin Saksan välisen 23.8.1939 allekirjoitetun Molotov-Ribbentrop-sopimuksen lisäpöytäkirjoineen selkeästi 30.8.2009. Putin sanoi 2009 muun muassa, että sopimus ansaitsee täyden tuomion. Epäilemättä elokuussa 1939 solmittu Molotov-Ribbentrop-sopimus tulee tuomita täydellisesti. Kaikenlainen sopiminen Natsi-Saksan hallituksen kanssa oli moraalisesta näkökulmasta katsottuna epäarvostettavaa. Tarkoittiko Putinin lausahdus sitä, että tuollainen sopimus tehtiin, mutta myös länsi oli syyllinen tapahtuminen ja historia on nyt kokonaisuudessaan käsitelty. Vai sitä, että Venäjä ymmärtää, miten se on jatkanut neuvostorikoksia niitä tunnustamatta ja siten aiheuttanut lukemattomille ihmisille suunnattomia menetyksiä. Kannattaa panna merkille, että muun muassa Euroopan neuvosto, Euroopan unioni ja Etyj ovat tuominneet Neuvostoliiton harjoittaman totalitarismin. Putin oli tuominnut tämän sopimuksen jo vuonna 2005, jolloin hän oli presidenttinä. Tammikuussa 2005 Arnon Rüütel, joka tuolloin oli Viron presidentti, nosti sopimuksen tarkasteltavaksi keskustellessaan Putinin kanssa, jolloin Putin tunnisti sopimuksen olemassaolon. Väitöskirjassaan 2009 Kari Kaunismaa kertoi, että Neuvostoliitto salasi sopimuksen olemassaolon, mutta tunnusti sen 1989 vähän ennen luhistumistaan. Hän kertoi, että vuonna 1948 Neuvostoliitto julkaisi kirjan Historian vääristelijät. Kirjassa arvioitiin sotaa edeltäneitä saksalais-neuvostoliittolaisia suhteita ja Molotov-Ribbentrop-sopimuksen ominaisuuksia. Kirja oli luonteeltaan pikemminkin propagandistinen kuin tutkimuksellinen. Opettajat eivät sulattaneet Putinin opetusministerin ohjeita vuonna 2007, vaan totesivat muun muassa seuraavaa. Maan hallitus haluaa edelleen peitellä Molotovin Ribbentropin sopimuksen lisäpöytäkirjoja ja Neuvostoliiton aggressiivisuutta valtiona ja salata maan taloudellinen ja teollinen epäonnistuminen sekä maatalouden tuhoaminen. Koska suomalaiset johtavat politiikot tuomitsevat Molotov-Ribbentrop-sopimuksen? Koska he vaativat Suomen menettämiä alueita yhteensä 45 000 neliökilometriä eli 13,5% maan nykyisestä pinta-alasta takaisin? Tai koska niin sanotut asekätkentä ja sotasyyllisyystuomiot kumotaan uusilla tuomioilla? Tai miten Suomi suhtautuu siihen, kun Venäjän federaatio luhistuu taloudellisesti? Lisätietoa Molotov-Ribbentrop-sopimuksesta saat muun muassa seuraavissa artikkeleista.
31.5.2010 Yhdysvallat, Molotov-Ribbentrop-sopimus ja Suomi. 1.9.2009 Putin tuomitsi Molotov-Ribbentrop-sopimuksen. 25.8.2009 Molotov-Ribbentrop-sopimuksesta 70 vuotta. 11.5.2005 Putin oli 20. päivä tammikuuta 2005 valmis mitätöimään Molotov-Ribbentrop-sopimuksen. Ja 13.6.2005 professori Lahti, Molotov-Ribbentrop-sopimus. Kiitos, kun kuuntelit.